Todi, ihan mukavasti lähtenyt tämä päivä käyntiin. Toinen vesipaastopäivä menossa ja tuossa lähtee vähän Suomen Galaktisen Liiton jäsenkortteja postiin taas. Ja nämä osoitteet tuolta onneksi. Oho, no nyt no, täytyy blurata. No niin. Niin noin on lähdössä nyt postiin tuosta ja ihan hyvin mennyt tähän asti. Nyt on jotain 8 tai 9 illalla kello, en ole kattonut, niin olen kuunnellut rentoa musiikkia, pakkaillut noita ja tällaista nukuin kohtuu pitkään johonkin 3 päivällä ja niin edespäin. Ja aamulla oli vähän heikko olo, mutta nyt jotenkin olo jotenkin tasaantunut. Mutta ihan jees, jees fiilikset tosiaan nyt ja käyn viemässä noin postiin ja sitten teen iltameditaation jossain vaiheessa. Eli tarkoitus on joka päivä meditoida ainakin kerran. Joko hengitysharjoitus tai sitten jonkinlainen meditaatio. Niin, tällaista. Mulla on tuossa vihkokin, mihin mä vähän kirjoittelin juttuja. Ja sitä sitten päivittelen sitä sitten enemmän tuossa tarkempaan sitten. Kello on nyt 21.45 illalla ja tuli just suihkusta tosta ja sitä enemmän tein tuommoisen 12 minuutin hengitysharjoituksen. Tää oli tällä kertaa tuommoinen, missä lukee diaphragmic breathing, varmaan se lausutaan tuolla, jotain tuollaista, niin tein sen, oli ihan mukava hengitysharjoitus, meditaatio tuossa samalla. Oli tuossa silmät kiinni ja hänen tuossa samalla. Tyhjensin mieltä. Ja viime yöstä voisin kertoa sen, että näin tosiaan sen eka vesipäiväpaaston jälkeen, kun nukuin, niin oli semmoinen jännä, niin kuin mielenkiintoinen uni. Mä en muista tarkkaan, mutta mä muistan, että mä söin siinä unessa. Tämä on mielenkiintoista, koska mä en muista, koska mä en koskaan niin kuin syö ja juo unissa. Et niin saada mennään paikasta toiseen ja tehdä juttuja, mutta tosi harvoin syön tai juo mitään tietoisesti. Joskus on niitä tehdasuni mulla ollut, missä kaatuu jotain myrkkyseltä ja sitten tulee suoraan suuhun, se maistuu se katkera myrkky. Mutta niissä en ole tietoisesti juonut, mutta tuossa unessa söin jotain. En muista, mitä mä nyt söin. Olisiko ollut hampurilaista tai jotain. En kirjoittanut sitä tarkemmin ylös sitä unta, mutta siinä oli, muistutin siinä herätessä itselleen, että söin unessa, muista tämä. Tälleen. Eli jännä. En muista koskaan syöneeni unissa ja tietoisesti mä oon juonut vaan yhden muista, missä mä join pähkinälikööriä. Mä en tiedä, onko semmoista olemassa. Ja mä en tiedä, maistuuko se juuri siltä. Mutta siinä unessa oli aika hyvän makusta, mielenkiintoisen makusta, en ole sellaista makua maistanut missään. Olisiko ollut jopa joku toffee pähkinälikööri tai joku tämmöinen, mutta se oli todella mielenkiintoinen makun. Ja tosiaan tämä päivä meni hyvin, vein noin jäsenkortit sinne postiin. Ja siinä oli, oliko se 17 vai 18 jäsenkorttia, eli aina semmoisessa tietyssä erissä vien niitä, tai lähetän silloin kun kerkeen, että tälle, mutta hyvin tullut taas jäseniä tosiaan, ja tosiaan jos olette jonkun aikaa sitten liittyneet, ettekä ole vielä nähnyt jäsenkorttia, niin on tiedoksi, että se on nyt postissa, ja se pitäisi tulla sitten, no varmaan kun tätä videoa katsottiin, niin se on ehkä tullut jo teille, mutta näin, ja fiilikset, ihan ok, semmoista pientä väsyä kehossa ja pientä lihasten kivistystä vieläkin. Mitään valtavaa nälän tunnetta ei ole. Vatsa kurnii tietysti, mutta ei ole, se ei ole mitenkään ylitse pääsemätöntä ollut. Mä otin eilen sen yhden suolarakeen. Ja tänään mä otin toisen suolarakeen. Ja tosiaan mulla oli tuolla sitten eiliseksi niin kuin oli silleen, että jos jossain vaiheessa tulee sellainen paha fiilis, niin siellä oli desiviä sitä mehusekoitusta, niin mä otin siitä pikkasen ehkä pari senttilitraa. Eli se oli sellainen vesipasto eilen, että no, pari senttilitraa otin mehua siihen. Mutta tänään on menty pelkästään vesilinjalle ja ottanut yhden suolarakeen.
Joo, ja että jos näissä haluaa eksaktisti mennä, niin voi tehdä sitten eri tavalla itse, että vetää vaikka koko paaston, ettei juo vettäkään ollenkaan auringonvaloa, tai senkin voi kieltää itseltä. Eli, mutta se tuossa sitten kun luin juttuja, niin yksi henkilö tuolla Suomen Galaktisen liiton Telegram-ryhmässä kertoi siitä, että hänellä on parhaiten ollut ne 72 tunnin paastot, vesipaastot ja tälleen, että se on niin kuin tehokkainta ja muuta. Joo, siinä varmaan tulee, mutta se juttu, että tai siinä tulee se autofagia kerkeä niin kuin käynnistyä ja muuta, mutta sitten se vähän niin kuin, että onko se sitten oikea aika, ja se vähän johtuu siitä omasta kehotyypistä ja miten oma keho toimii ja mitkä on tavoitteet. Jos haluaa vaan sen nopea autofagia, että vähän niin kuin lähtee vaikka kiloja pois tai jotain, niin se siinäkin sitten, jos haluaa, että enemmän kilo lähtee, totta kai se vedetään sitten pitemmälle. Mulle ei ole silleen, no, mä otin tuossa vatsasta kuvat kyllä, kun mä aloitin tämän paaston, ja sitten taisi olla se mehupaaston jälkeen, kun mä aloitin, eli kun vesipaasto alkoi, niin kuitenkin, niin otin vatsasta myös kuvat, mä katson, että lähteekö jotain kiloja. Mä oon aina ollut silleen joku 50-55 kiloa, mutta sitten lähivuosina mulla on tullut silloin, kun paljon tuli vedettyä kaljaa, niin sitten se nousi onkin lähelle 60, niin mä veikkaan, että se laskee nyt sinne 5-5, mikä on tavallaan mun semmoinen ihanne paino. Tietysti jos lähdetään kunnolla treenaamaan lihasta ja muuta, niin sitten sit nostetaan painoa myös, mutta tällä normisti ei tarvitse. Ja että sitä vatsapömppöä ei tarvitse. Se on tietysti sellainen pieni, ei se ole mitenkään näkyvä iso, mä voin näyttää ne kuvat, mutta mä sitten tuossa viimeisessä jaksossa sitten kerron teille, että tai näytän, että lähtikö sieltä mitään sieltä vatsapömpöstä. Kaljavatsasta. Siellä on semmoisia rasvoja, mitä varmaan elimistö lähtee tässä nyt polttaa. Tämä on toinen päivä vesipaastoa, nyt se on tuo ilta. Päivän meditaatio on hoidettu, oli ihan hyvä. Taas vaikea näyttää, kun varmaan näkyy tuossa nyt jo. Yes, bless tollanen. Joo, ihan jees oli toi kans. Ja olikohan mulla tässä tai muuta, niin toi projekti Planeetta Maa kirjan luku jatkuu. Aamulla luin sitten taas eteenpäin. Muistaakseni pääsin sivulle 68 tai 69. Ja sitä jatkan tuossa ennen nukkumaan mennä, luen varmaan tunnin kaksi sitä, ja sitten huomenna jatketaan aamulla ja niin edespäin. Et sitä on mun mielestä kiva lukea aamulla, jos on se fiilis, niin vähän lukee, mutta ainakin sitten tuntia kahteen ennen nukkumaan mennä, niin jotenkin se on se mulle se oikein hyvä rytmi siinä silleen. Ja oli mielenkiintoista lukee. Mä luin tosiaan sen Janne-osuuden läpi ja pääsin siihen Kati-osuuteen nyt siinä. Ja siinä oli mielenkiintoista nyt vasta niin kuin se tarina alkaa kunnolla siitä, että ruvetaan kertoa enemmän, mitä kaikkea sitten ollaan niin kuin taustalla, Galaktisen liitto tekee tuolla taustalla ja mitä kaikki ollaan tuomassa maapallolle ja miten nämä asiat edistyy ja miten meidän kannattaisi täällä toimia, että me pystytään nostamaan maapallon energiaa ja omia energioita, niin tämmöisiä juttuja, mitä vähän eri lähteistä ne tulee, mutta tuossa on jotenkin hyvin, hyvin niin kuin kasattu se ja kerrottu suomalaisille, ja se on jotenkin semmoisessa todella hyvässä paketissa. Ja vielä en osaa sanoa kirja-arvostelua kirjalle, kun olen 60, se 68-69 lukenut siitä. Et siinähän on se 480 vai mitä siinä oli, vähän yli 400 sivua joka tapauksessa, niin siinä on vielä luettavaa. Et en viitti tässä vaiheessa antaa arvostelua, mutta fiilispohjalta niin on hyvä kirja. Olen lukenut sen alkuun, mikä se on se sivuluettelo, miksi sitä kutsutaan, niin sen läpi. Eli mielenkiintoisia aiheita on siellä vielä lukematta. Ja tähän asti mitä olen lukenut, no on mielenkiintoista informaatiota. Mua kiinnostaa aina tuommoinen. No Jannen kokemukset siellä, niin kuin astraalikeholla siellä planeetalla muuten, ne oli todella mielenkiintoisia. Ja sekin oli ristivertailuun läpi käyvää tietoa, että on kerrottu, myös muut lähteet on kertonut, että on käynyt planeetoilla, jossa on niinku kristallisen tyylistä se juttu, mutta mä en tiedä, oliko toi täysin sama planeetta, missä Janne kävi, että se oli ehkä semmoista energeettis-kristallista, jos mä oikein ymmärsin tuosta, että se ei ollut niinku, tai kun siellä liikkui sitä energiaa samalla sisällä, semmoista vihreätä energiaa. Mutta mä oon nähnyt semmoisia tosiaan niinku kuviakin, taiteilijan näkemyksiä, millaisia ne on, että semmoiset kristallikaupungit ja muut, missä ne valohohteet on todella hienoja, miten ne niin kuin, vähän niin kuin se prisma-efekti tulee, niin ne on todella hienoja, ja niistä tulee aika hyvä fiilis. Aika hyvä fiilis kyllä, ja en tiedä sitten, onko se ollut joku 6D-juttu,
koska näitä on niin kuin elämä on eri tasoilla. Ja mun mielestä siinä jotain puhuttiinkin, mä en muista tarkkaan, mutta et niin, mun mielestä siinä sanottiin jotain, että ihmiskunta ei pysty näkemään sitä normaalisti, tai että siinä ei, niin kuin, nämä on kyllä mielenkiintoisia juttuja, nämä eri tasot ja muuta. Joo, ja nyt on aika jotenkin sellainen vapautunut olo. Toi suihku teki kivaa olo ja sitten toi meditaatio sitä ennen, niin, aika seesteinen ja mukava olo tällä. Tästä on jotain hyötyä kyllä, jotenkin rupeaa tulemaan. Tuolla kaupassa olessakin, niin eipä juurikaan ajatukset juossu siellä tai muuta. Tosiaan, tai siis no se on sama sittari rakennus, missä kävin silloin aikaisemmin, niin tänään kävi myös siellä postipuolella, mikä on siinä, niin kun tullaan sisään, niin siinä heti. No kuitenkin niin kävi heittää siellä ne kirjat. Ne ei kauheasti ajatukset juossu siellä. Ja eilen, kun kävin siellä kaupassa hakea tuota vettä ja sitten tuon vihoja ja muuta systeemejä, niin noita liimoja ja muita projekteja varten, oli myös aika mielenkiintoinen. Että jotenkin se mun rytmi mennä kauppaan oli ehkä erilainen tai jotain, tai mun energiat oli erilaiset, koska mä huomasin, että mä kävelen semmoisessa 4 ihmisen jonossa niin kuin, tietä sinne kauppaan kohti, ja sitten siellä yksi niin kuin, meni samaan aikaan kauppaan vielä kuin mä. Toi on aika harvinaista. Yleensä kun mä kävelen täällä, niin on aika iso ero, että mä näen ketään, ja yleensä sit porukka kääntyy vähän eri suuntiin ja muuta. Et harvoin tulee tuommoista niin kuin jonoa, että se oli jotenkin, mä en tiedä, oliko se rytmi sitten semmoinen jännä. Mielenkiintoista. Joo, mutta se oli ihan kiva fiilistä sitä energiaa, että mun edessä on joku tyyppi repun kanssa ja mun takana joku ja sillä ei mennä kohtuulähekkäin siinä onossa, mielenkiintoista. Niin ja sitten tuossa kun kävin siinä postissa tosiaan, niin tämä on aika vähän hassu tilanne, mä nyt voitte päätellä tai voitte keksiä, että miksi näin tapahtui, mutta mä en yleensä, kun mä asioin jossain näissä kassoissa tai posti siinä pisteellä tai muuta, niin ei niissä kauheasti niin kuin, ole mitään small talkia tai mitään. Et joo, mä otan 15 kotimaan postimerkkiä ja 2 ulkomaan postimerkkiä. Sitten okei, millaisia, onko kuvalla väliä? Ei ole. Joo, ja sitten siinä. Sitten joo, mä laitan tämän koneen päälle, kun se piippaa, niin voit vetää kortin. Okei, joo, sitten kiitos, ja sitten mennään. Mutta tällä kertaa mä ajattelin, että mä katsoin niitä juttuja, että taidan sanoa silleen, että mikä homma tässä on. Että niinku ehkä niitkin, kyllä niitä vähän kiinnostaa, niinku, kyllä se on tuo päivää lisää, ettei kaikki ole sellaisia robotteja. Niin kun mä olin katsoin, että postimerkki oli laittaa niitä lompakkoja tälleen, niin sitten mä sanoin sille, että mitäs mä nyt tarkalleen sanoin siitä jäsen, niin jotain vaan tällä, että jäsenkortteja on lähdössä, että aika mukavasti tai jotain, mä sanon sitä mukavasti, mutta mä sanoin, että jäsenkortteja lähtee liikkeelle tälleen. Ja sitten mä katsoin häntä. Niin hän vähän naurahti siinä. Että se oli vähän, mä mietin sitä reaktioa sen jälkeen, että aika jännä reaktio, että mitä se niinku nauro. Että näytinkö mä niin hipiltä, että se luulee, että mä oon lähettämässä joku 15 kannabislähetystä tai jotain. Että se ei niinku, tai että naurahtiko sitä, että vielä on jäsenkortteja vai mikä se, vai oliko se vaan semmoinen reaktio, että se oli hänen mielestä mukava tilanne, että mä olin ehkä hassun näköinen ensin tai jotain silleen, että mä yhtäkkiä sitten sanoinkin sen jutun siitä. Mutta positiivinen reaktio oli mikä tahansa, niin en tiedä sitten, joo. Mielenkiintoinen keissi. Ja sitten, mitä me tässä SUFOP-ryhmä on aika isolla kerralla nyt puhdistellut tuolla Facebookissa, kun se on iso ryhmä. Oliko se veli Martin Keitele vai kenen se oli alun perin? Eiku Visa Kalivan ryhmä on alun perin, muistanko nimen nyt oikein, no kuitenkin niin alun perin perustamaan ja sitten mutkien kautta mä oon päässyt sinne ylläpitoon sitten ja meitä on ollut siellä 2 ja tänään lisäsin 3 sinne nyt, että saatiin saada vähän asioita liikkeen ja mä oon ottanut tiukemman linjan suoraan, että jos on semmoista naureskulujen ilkkumista, niin aika nopeasti tulee sitten suoraan bannit ja on poistellut viestejä ja muutamat pannit laittanut muuta. Et mä haluan sinne vähän nostaa sitä niinku juttua. Sitten joku oli laittanut sinne kuvan myös semmoista jännästä valopilarista, mikä on kuvattu Helsingissä, ja sitten linkit, että hei, joku muunkin oli kuvannut tämän. Ihan asiallista, ja kysyi, että mitäköhän tämä voi olla. Siihenkin oli pakko, okei, se on iso ryhmä ja muuta, mutta siellä oli kuitenkin tullut se 6 nauruhymiä, että sitten se oli varmaan kuin 50 peukkua ja muuta.
Mutta se, niinku, että miksi on nauruhymiöitä, mä ymmärrän, että jos joku pistää joku huumorijutu, niin siihen nauretaan. Mutta jos johonkin asialliseen nauretaan, niin mun mielestä siinä tulee vähän semmoinen, että onko se joku pilkkaamistarkoitus. Mun mielestä se on aika yleinen teema, nauruhymiön käyttäminen Facebookissa on pilkkaamistarkoitus. Mitä sä muuten voisit sitä asiallista postausta naureskella? Niin sit mä ajattelin, että no nyt lähdetään sit kysymään. Mä laitoin ihan asiallisesti jokaiselle nauriskelijalle siellä yksityisviestiä sitten, että yksityisviestinä Facebookissa heille, että mä oon ylläpidosta, että tää oli asiallinen postaus ja mun tarkoitus on niinku, että me halutaan pitää siellä hyvä ilmapiiri, varmaan oot samaa mieltä, ja että yleisesti noi tulkitaan niinku ilkkumisena. Että olet varmaan samaa mieltä siitä, että mitä me voitaisiin tehdä niin kuin asialle, tai että niin kuin mä kysyin sitten, että minkä takia laitoit tämmöisen hymiön. Siellä ehkä voi olla taustalla joku muunkin syy, tai ne saattaa valehdella siihen, tai mitä tahansa. Mutta mä sitten, mitä tahansa se vastaa, niin mä aion sitten niille vastata takaisin siihen, että tämmöistä ei jatkossa enää sitten katsella. Että näitä ei enää laiteta. Eli huumorijuttu. Se on vaan semmoinen. Jos sieltä Facebookin asetuksista saisi niitä hymiöitä rajattua, niin kuin Telegramissa olisi hyvä homma. Mä ottaisin sen nauruhymiön sieltä kokonaan pois. 9% ihmistä käyttää sitä ilkkumistarkoitukseen. Se, että voi olla eri mieltä asioista, se voi sitten kommentissa kirjoittaa, että hei, mä oon eri mieltä tästä tai tästä, mutta tämä oli asiallinen päivitys ja siinä oli vaan kysymys. Mä ymmärrän, että jos joku laittaa vaikka jonkun kanavainen sinne ja se menee jonkun hatun yli, ei siihenkään tarvitse naureskella. Sitten voi sanoa, että hei, mun mielestä on tämä kontentti vähän tällaista, että mitä täällä tarkoitan. Tai niin kuin silleen, että mä en ymmärrä sellaista ilkkumista tai toisten näkökulmien väheksymistä. Niin Suvopissa on otettu nyt tiukka linja. Mutta toi Suomen Galaktisen liiton Facebook-ryhmä, niin se taas on sitten, eli Sufop-ryhmä Facebookissa. Ja sitten Suomen Galaktisen liiton ryhmä, niin se on paljon parempi. Siellä on suoraan säännössä jo sanottu, että tämä on avaruuselämään uskoville ja täällä käsitellään niitä aiheita ja tälleen. Toi UFO-ryhmä nyt on vähän siellä UFO-ilmet ja kaikki, ja sitten siinä on tulee vähän kaikenlaista postausta, että vähän pitäisi niitäkin rajata. Siellä nyt me just, kun on linjaa tiukennettu, ollaan kielletty siellä AI-kuvat, ellei ne ole havainnointi tarkoituksessa ja on kerrottu, että käytetään AI-ta. Tälleen, ettei siitä tule pelkästään mitään AI-taidepostauksia tai muita, mitkä ei sinne nyt siihen ryhmään välttämättä silleen niin sovellu. Pitää vähän rajata, koska sitten tulee paljon kaikkea, ja se sitten vähän lannistaa sitten muidenkin juttujen postaamista. Tällaista on tässä sitten miettinyt, ja käyn aika paljon läpi semmoista omaa triggerienergiaa, mitä mä sitten, kun jos mä itse postaan jotain, niin tulee sitten, no vaikka mun 3 tunnin luennosta tullut kritiikkiä 5 minuutin, ensimmäisen minuutin perusteella, niin siis aika paljon menee tunteisiin, ja sitten mä sanon, että hei, voitko katsoa koko video, ja sitten sä oot niin kuin täällä, niin kuin, ei saa niin kuin kommentoida, että niin kuin pyydetään niin kuin katsoa koko video, että se on joku tämmöinen hieno argumentointivirhe, Gallupin, mikä olikaan. No, kyllä mä oletan, jos mä postaan jonkun video, että se katsotaan niin kuin alusta loppuun, eikä sitä lähdetä 5 minuutin, se on ainakin mun toive. Niin kuin. Ja mä sanoinkin siinä, että mun toive olisi tämmöinen, se ei näköjään mätsänyt, ei mä ole ketään kieltänyt silti kommentoimasta. Mä vaan sanon, että mun mielestä olisi järkevää sen videon koko kontekstissa, että katsoisi sen koko video ja sitten kommentoisi sitä. Koska sen tarkoitus ei ollut silleen, että etisi sieltä yksi virhe ja rupeaa väittelee, vaan se tarkoitus oli, että totta kai siellä saattaa olla yksi virhe, se on 3 tunnin luennon, missä käsitellään aika paljonkin juttuja. Niin se on ihan normaalia ja se on ihan ok ja mä ymmärrän sen. Ja tuosta nyt kävin läpi sitä, että se kyllä P1000 kameralla voi kuvata kuuta, että siellä voi näkyä objekteja ja sitten jos satelliitti ei näy kuvissa, niin selvästi se, että jos tämä objekti näkyy, niin se on selvästi satelliitteja isompi. Että se kumosi sitä myöskin, se kritiikki. Mutta se oli siinä jossain 20 minuutin kohdalla se, ja oli niinku vähän etsitty toi mun fiilis oli se. Mutta joo, saa kommentoida, mutta kyllä mä oletan, että porukka katsoisi sen koko videon, koska sen tarjotus oli laittaa miettimään, että jos siellä on, sanotaan, että siellä olisi vaikka 9% niitä virheitä, sekä ei haittaa. Jos siellä on 10%, kun se keskittyy todisteisiin, jos vaikka 10% on semmoisia, mitkä on vakuuttavia ja selvästi todisteita, niin sitten sehän tarkoittaa sitä, että avaruuselämä on todistettu. Se on todistettu monta kertaa ja se on todellista, mutta ihmiset on välillä semmoisia, että ne on jääräpäitä ja ne unohtaa asioita. Ne on unohtanut Phoenixin valot ja kaikki uudestaan. Ne on keksinyt vaihtoehtoisia selityksiä niille. Et se on, niin kuin, se on vähän tämä ihmismieli, se on mihin meitä on ohjattu. Mutta yksikin todiste riittää todistamaan, että avaruuselämä on todellista.
Ja se on 3 tunnin luennon, siellä on paljon. Siellä on vankkoja todisteita sille, että joo, yksi kuva. Sitten joku oli kommentoinut siellä myös, että, niin kuin, että miksi laitat tätä 3 tunnin luentoa, kun yksi kuva riittäisi. Miksi laittakaa joku kuva, missä on kahvilasta kuvattu humanoidi. Selkeä kuva. Niin jos ne olisi tuolla kahvilassa, aiheuttaisi paniikkiin, niin ehkä sitten siltä olisi sen kuva. Mutta siinä videolla nimittäin oli aika montakin kuvaa. Että se olisi se minuutin se video, mutta minuutin 2, jos mä käsittäisin yhden, mutta se ehkä oli tarkoitus siellä 3 tunnin, että siinä oli ehkä vähän enemmän kuin yksi kuva. Että siinä oli useampia kuvia, siinä oli silmänäkiä, lausuntoja, videoita keissiin liittyen. Esimerkiksi se Maken keissi, niin jos mä näytän siitä yhden kuvan, niin ei se tarkoita mitään. Sun pitää nähdä ne useammat kuvat, sun pitää nähdä ne videot siitä, sun pitää nähdä ne silmänäkijälausunnot. Sitten kun siitä on armeijan audiot, mitkä on vuotanut, niin se on aika selkeä keissi mun mielestä. Se on niin kuin todistettava, oikeudessa todistettava keissi. No siitä ei tietenkään ole sitten skeptikot kommentoinut. Eli jos käyttäisin tässä nyt näitä argumentaatio- ja virheväitetermejä, niin kirsikan poimintaa. Kirsikan poimintaa. Kyllä se mun oletus on, että jos mä postaan jonkun videon, se katsotaan kokonaan ja sitten kommentoidaan sitä, mutta ei se pakollista ole. Se olisi mun toive, ei se ole pakollista, mutta tarkoitus oli vähän niin kuin koukuttaa, huijata niitä ajattelemaan, että ne katsoisivat sen koko videon, koska siinä on paljon. Eikä sitä, että ajateltaisiin niin kuin semmoista skeptikoväittelyjuttua, koska mä haluan niitä skeptikoja kyllä aiheuttaa ajattelemaan. Se on se mun tavoite. Mutta väittelemällä se ei onnistu. Tuo video on tehty sitä varten, että se, jos kuluttaisiin aikaa, niin saattaa ehkä saada muutaman pointin sieltä sinne, että ehkä. Sitä, että ehkä ei, vaan ehkä joo. Mutta joo, tässä oli varmaan tämän päivän vlogi sitten, ellei jotain jännää tapahdu tässä vielä. Katsotaan myös, tuleeko jotain jänniä, pääsisikö alukselle tai jotain tässä meditaatioaikana, olisi mielenkiintoista. Mutta joo, niin sitten, jos tulee jotain semmoisia. Ei ole vähän aikaa nyt tullut sitä avaruuslogiakaan. Niin täytyy kontaktoida sinne johonkin päin, jos tulisi jotain mielenkiintoista. Tällaista. Nähdään. Tilaakaa kanava, jos tämmöiset videot kiinnostaa. Videoja saa jakaa eteenpäin. Siellä on tosiaan, jos kiinnostaa se todisteita avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä luento, niin siinä on vähän paljon 2 tuntia todisteita ja sitten loppupuoli on sitten kerrotaan, miksi he on täällä, koska kun aluksi on todistettu, ainakin mun mielestä, no, te voitte olla sitä, mitä mieltä olette, mutta siinä on paljon semmoisia, mitkä viittaa ainakin vahvasti siihen, ellei kaikki ole feikattu, kun nykypäivänä kaikki pystyy feikkaamaan. Siellä on myös paljon vanhoja juttuja, milloin ei kaikkea pystynyt niin helposti feikkaamaan. No kuitenkin, mitä mä olin sanomassa. Niin jos haluatte katsoa sen todisteet avaruuselämästä ja miksi he ovat täällä, missä sitten loogisesti kerrotaan, miksi he on täällä, kun meillä on todistettu, että he on täällä, ja ainakin se on se usko ja tietämys siitä, niin ja mulla on tietämys, koska omia kokemuksia ei voi oikein sitten niin kuin kumota. Mutta joo, niin kattokaa se on 3 tunnin luento, siinä on paljon mielenkiintoista juttuja, ja sitten jos teillä tulee väittely jonkunkaan tai keskustelu jonkunkaan, niin te voitte linkittää sitä videoa, että hei, tässä on tämmöinen, missä on niitä todisteita. Kun monesti tuolla netissä porukka pyytelee niitä todisteita, kattokaa te, jos teitä kiinnostaa. Löytyy mun kanavalta, siellä on, menette mun kanavalle, siellä kun selätte alaspäin, niin siellä on erikseen sellainen luennot juttu, siellä on sellainen yksi muunkin luento. Ei muuta, mä en tule vielä videoon. Morjens.